Tervistää! Yksi väkahea kysymys tuli. Missä on suomen kielessä paluun? Mä tahaksin, että mulla oleks yksi universaalinen vastus. Että paluun on... Aga ei ole yksi sana. Ja keel, mõnikord on keeruline. Sellega peame leppima. Aga sellepärast keel on ka huvitav. Kui ma paluksin, että anna mulle palun see raamat sealt. Ütleksin kellelegi siin Tartu Vaimulle. Siis mä ütleksin, että Tarton henki, voisitko antaa tuon kirjan minulle? Olisitko niin kiltti, että antaisit tuon kirjan minulle tuolta? Se on... Ei kostnut paluun suomenkielessä, sest tää oli maskeerittu sinne lause sisse. 2 viisillä. Yksi on kiltti. Kena. Olisitko niin kiltti? Ja teine on se isi, missä on tinkivkõneviis. Konditionaali. Ära mine ära! Ära mine ära! Ma tean, keeleteadus pelettab inimesed ära. Aga kuula lõpuni. Palun. Please, kuuntele loppuun saakka. Please. Kaunis suomenkielinen sana. Löytyy jo suomen kielen sanakirjoista, koska se on nyky-suomea. Tietysti englannista tullut, mutta sitä käytetään. Ole hyvä on klassikallinen vastus, kui keegi tänab, siis minä ütlen ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Need käyvät koos. Vahel need lähevad ka kiitos, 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 kiitos. Segamini, mis tähendab, että mitte ainult ole hyvä, vaikka mõnikord kiitos võib tähendada seda, mis eesti keeles palun. Kuidas selles orienteeruda? Kuula, mitä inimeset räägivad. Jätta meeltä. Ja tasub jälgida inimesi metroos, bussis. No, Tartus, Pärnus metrood ei ole, aga niisama on tore kuulata alati turiste. Ja vali siit midagi. Palun. Mulle endale meeldib kõige rohkem ikkagi see vana hea. Ole hyvä. Aga ta alati ei ole see õige ja seetõttu on teisi variante ka. Ole hyvä. See kõlab ka hästi.